Tervetuloa. Jorma Lusenys ajoi silloin 69 vuonna tehtaan kuljettajana Alppinella kilpaa Monte Carlossa ja Tour de Corsicassa ja Etelä-Ruotsin rallissa ja sitten nimenomaan tämä Cooperin Alpeksessa. Ja Jorma oli silloin yleiskilpailun kolmas tällaisella kyseisellä autolla ja mä halusin sen historiaa ja sitä asiaa niin kuin jollain lailla ottaa huomioon ja tehdä siitä autossa tarkan kopion. Tämä oli ilmeisesti kansainvälisesti paras osuma, nimenomaan tämä Alppiralli 69, tämä kolmas sija, niin se oli niin kuin ikään kuin Luseniuksen kansainvälisen uran kohokohta. Kyllä, jos ajattelet, että ja ajatellaan, että siellä oli kumminkin kaikki mukana, Timo Mäkisen kaikki, siis se oli täyskisa, niin kuin kaikki tehtaat oli mukana, kaikki huippukuskut oli mukana ja asfalttia, niin Lussarin, suomalaisten paras sijoitus varmaan asfaltilla pitkään aikaan siihenkään mennessä ja Lussarin varmasti paras saavutus. Joo, kyllä. Joo, ja siis erittäin kova saavutus, koska Alppiralli nyt oli varmaan yhdessä Monten ja suurajojen ohella niin se kolmas. Mm. Alkuperäiset autot on kortilla, varsinkin ne alkuperäiset tehtaan autot, niistä ei liene monestakaan enää tietoa, että missä ne on. Joten aihioksi täytyy hommata silloin jostain vastaava auto, ja tämä ilmeisesti löytyi vähän kauempaa. Joo, tämä löytyi, olisin siellä 2000-luvun alussa etsimään niin kuin projektia, nimenomaan projektikuntosta, että sen saa tehdä sitten oman mielensä mukaiseksi. Ja silloin mä laitoin nettiin ja moneen muihin juttuihin tietoa, että tämmöistä etitään. Ja loppujen lopuksi sitten 2005, jos oikein muistan, niin Alberto Fuente ilmoitti Meksikosta, että hänellä on projekti. Se auto ei kuitenkaan ollut Meksikoon mennyt mistään kauhean pitkältä, vaan oli paikallista valmistetta. Joo, eli silloin ja edelleen virallisissa papereissa auton nimi on Din Alppinen, eli näitä Alppinen Renoja valmistettiin niin kuin lisenssillä sitten Espanjassa ja Meksikossa muun muassa. Ja tämä on niin kuin lisenssillä tehty meksikolainen tuote. Kyllä. Kuinka paljon meksikolainen Alppinen poikkeaa ranskalaisesta tuotannosta? No sanotaan, että ainoastaan tässä mallissa niin se, että se on kaksi lamppuna edessä, kun tämä on normaalisti nelilamppuna. Eli se on niin sanottu vanhempi malli siitä, eli ensimmäisiä 110 malleja, niin se on kahdella pienellä umpiolla. Muuten oikeastaan ei ole mitään muuta poikkeavaa. Tekniikka ja kaikki muu alustat ja rakenteet on kaikki sama. Ihan niin kuin nykyautokin, niin sen ajan mittapuun mukaan niin tehtaan kilpa-autot oli ihan niin kuin koriltaankin jopa erilaisia, tekniikaltaan täysin erilaisia. Että monia yksityiskohtia, mitä ei siviiliautossa ole missään. Moottori on, siihen löytyi suoraan Renulta silloin jo aikoinaan kittipaketti, niin kuin Cordiniinkin, niin sen sai sillä ensimmäisellä kittipaketilla suuremmaksi, eli 1296. Sitten kun mentiin prototyyppiluokkaan, eli tämä kuutosluokka, niin se on 1440 kuutioinen. Moottorissa on alkuperäistä lohko ja kansi, mutta sitten kansikin on modifioitu. Eli kaikki muu on sitten spesiaaliosaa. Silloin kun Amede Cordini toi tämän moottorin tai kehitti tämän moottorin, niin jopa se 1100, mikä on siinä pikkukordiinissa, sitten tämä 1300, niin molemmat oli sen aikaisesti niin tehokkain litra hevosvoimasuhteeltaan oleva sarjatuotannon moottori. Kyllä. Ja se just nimenomaan oli siitä, että se tulppa oli niin kuin keskellä, mutta se on omassa tilassaan vähän niin kuin esikammio ja venttiili saadaan mahdollisimman suuret, että ne ei ota toisiinsa kiinni, mutta ei ole tulppaakaan välissä. Niin se oli se yksi avaintekijä ja läpihengittävä tietysti. Ja
tässä tuo öljyjärjestelmäkin se taas poikkeaa hyvin paljon normaaliin, että siinä on erikseen nelosryhmäläisessä ja kutosryhmäläisessä oli kaikki runkoon kiinnitetty Frammin öljysuoratin jalka. Eli nyt ei ole öljysuoratinta lohkossa, vaan se on erikseen jalassa. Joo, kyllä. Sitten on iso lauhdutin, isompi öljyä, eli öljypohja, niin se koko järjestelmä on tehty sitä varten, että se öljy ei olisi liian kuuma, että se on riittävästi. No sanotaan karkeasti, silloinhan puhutaan enemmän, mutta oikeasti niin se 1296 kuutio, niin siitä niin kuin nykyajan, taikka sen ajan jutulla on saatu se 125 diniä. Joo. Et sitten jos mennään 1440, niin sitten siellä on se parikymmentä heppaa vielä lisää, ja se vääntöaluehan on sitten huomattavasti parempi. Joo. Luokituspaino on 625 kiloa. Ja sitten, että se on kaikki niin kuin alle metrin korkeudella, niin siinä on aika hyvät ominaisuudet. Vaihteisto on silloin, siinä oli luokiteltu omat ratassarjansa silloin luokitustodistuksen mukaan. Kordinissa ja Alppinissa oli samat, että löytyi kolme eri luokitusversioa ja kolme eri perävälitystä. Ja löytyi palalukko siihen aikaan ja löytyi vahvat vetoakselit siihen aikaan. Ja ne kaikki löytyi tästä myöskin. Tähän on Monte Carlo luokitukset tehty, oli se tiheen mahdollinen. Juuri se laatikko, mikä oli Cooperin Alpes-rallissa. Täällä Tauton alta käsin näkee, että tässä on tuommoinen yksinkertainen vanhanaikainen heiluli akselityyppinen takajousitus, joka on sitten tietysti aika tietyissä niin kuin vauhtitilanteissa aika haastava, kun pyöränkulmat pääsee muuttumaan aika paljon, mutta tässä on otettu se hallintaan niin, että tuolla on tuommoiset pannat, jotka suitsii tuon ulosjouston. Pysyy pyöränkulmat kurissa. Kyllä. Sittenhän siellä on ne kaksi iskaria per puoli. Joo. Eli kun normaalisti renossa oli vetoakselan putki ja sitä lähti jousi ja iskari, niin Cordinissa ja Alppinissa on siitä erikseen palkit tehty täysin omat ja lähtee molemmilta puolin kaksi iskaria. Kyllä. Se toimii sitten tukena ja vähän niin kuin tallistuksen vakaajana ja kaikkeina muuna vastaan. Kyllä, tukena ja myöskin turvana. Joo, no sekin, sekin on totta, joo. Sitten on näköjään kattava setti alkuperäisiä noita kartanlukijan instrumentteja. Mä näen tänne asti Hoyerin kelloton ja Haldan trippi ja kartanlukuvaloja. Näyttää vuosikerta kartalta, mikä tuossa roikkuu. Joo, se on ihan oikein. Se on peräisin. Se on ihan aito kartta Jorma Lusenyksen ja Seppo Halmeen käyttämä Cooperin Alpes-rallin kartta, jonka mä sain heiltä lahjaksi sitten, kun tämä projekti heille tuli tietoon Lahden Classic Motor Showssa. Ja samalla sitten sain heiltä vielä siihen aikaan niin tämmöisen alkuperäisen peltikyltin, joka on ollut silloin heidän ajamassa Alppinessa kiinni. Ja nämä on ihan aitoa tavaraa sieltä. Joo, että kyllä sen näkee. Pojat vähän sitten muisti mua, kun mä muistin niitä, niin kyllä siinä kaksi isoa miestä, kun oli istui tuonne autoon, niin tippa oli molemmilla silmässä onnesta ja muusta, kun tuli hyvät muistot mieleen, että kiva näinkin päin. Keskitankki on, tankin korkit, tankkiluuku, kaikki tämmöiset, ne on erittäin haasteellisia löytää. Ja se on helikopteripuolelta tuo tankin korkki ja ne on todella vaikeita löytää. Että kyllä näissä on ollut aika monen tekeminen ja etsiminen. Eli tuolla Saksassa semmoinen kaveri kuin Jürgen Klaus, joka on oikein professionaali näiden autojen tekemisessä. Hänellä on nyt 4 tehtaa vanha Alppinen. Ja ensimmäistä projektia, kun hän teki, hän on oikein todella tarkka, niin alkuperäisestä Alppinesta löytyi tämä magneetti, millä tuo luukku pysyy, bensatankin luukku kiinni. Ja ne oli huonossa kunnossa, niin hän selvitti sitten niiden merkintöjen perusteella, että se oli Italiassa valmistettu. Ja monien asioiden jälkeen sai yhteyden kyseiseen firmaan, joka edelleen oli olemassa, mutta jo muutamassa sukupolvessa. Ja kysyi tätä, ja lähetti malliin sinne, niin sanoi, että heiltä löytyy vielä muutet, mutta ei ole tehty vuosikausiin. Ja minimimäärä on 10 000 kappaletta, että varmaan unohdetaan, niin Jürgen sanoi, että ei, hän tarvitsi 4 autoon, ja mä tarvitsin 1.
Ja mä tiedän, että muutama muu, pari kappaletta on myöskin sieltä mennyt, niin ne on nyt Jyrkenillä sitten 9993 kappaletta on vielä tilattavissa. Hyvä. Ja tällaiseen hulluuteen tämä sitten menee, kun mennään ihan riittävän pitkälle, mutta ihan vielä ei ole piipa-auto tullut hakemaan, mutta ei ole kaukana. Ne on ajan kysymys. Mä selvitin myöskin sen silloin tietysti, että millä renkailla he ovat aikoinaan ajaneet. Ja tuota, sain kaikki niin kun tiedot siitä ja tuota, niin sitten löysin loppujen lopuksi pitkän etsimisen jälkeen niin nämä Michelinin XFF eli Formula France renkaat, jotka on sitten pehmosempi kumiseos ja epäsymmetrinen kuvio. Niin tuota, tätä saa ilman tuota FF eli niin kuin pehmosta seosta, mutta kun ne käytti sen, niin mä halusin semmoset, niin Vammalassa sitten tämä kuuluisa vanhojen renkaiden etsiä ja tuota, niin myyjä niin etsi ja löysi loppujen lopuksi ja toimitti mulle sitten tänne. Renkaista lähtien se on nyt sitten sama. Kyllä niin kuin se teippauksestakin, niin klassikissahan tämä oli esillä, mutta sen jälkeen teipit on muuttunut, kun huomattiin, että juuri tässä kyseisessä yksilössä esimerkiksi tämmöinen naurettava yksityiskohta, jota moni olisi jättänyt jo tekemättä, mutta kun on hullu, niin hullu on, niin nämä viimeiset Evian ja Duselierin tarrat oli meillä suorassa. Joo, kyllä. Ja kaikissa muissa autoissa, Alppirallissa, niin kuin Alppineissa, niin ne on suorassa. Jostain syystä Jorma Luseniuksen autossa, niin ne on näin vinossa, niin kuin on tässä. Ei auta mikään hullu, kun on, niin tämmöisiä kaikki pitää tehdä.